北。快冻完了，快冻完了。没买呢，我上哪见了？这冻了，你那是不摆？哎，这杠子吧，已经够了。够了，够了，够了。大了，大了，是大了。大是的。大了。Oisko se tuo? Oisko se? Jos on jonkin toisessa, niin sit se on monesti harva se toinen puoli. Toi. Toi toi! Me ollaan hakemassa meille joulukuusta. Me ollaan meidän ystävän metsässä. Ja meillä on ihan lupa tähän hakea täältä kuusi. Mutta se nyt on aika paljon tullut lunta viime yönä, niin sitten noiden oksien päällä on aika paljon lunta, niin vaikea nähdä, että mikä kuusi on hyvä. Tämä on aika hyvä kuva. Joo. Tämä on aika iso tästä alhaalta. Siinä on vai kaksi. Hyvä, olisiko se hyvä kuva? Mä luulen, se voisi olla hyvä. Joo. Se runko on nyt ehkä sopivan paksuinen. Onko se liian paksu? Jos sä vetäis kato tästä katki. Joo. Katos ton oksan vetejä. Joo. Se tippuu iskä taakse. Jos mäkin tävistä. Se on hieno. Täällä on koristeita. Katsoa. Sä voit kiivetä siihen tuolille, jos sä haluat. Sieltä voit ottaa. Siinä on sellainen naru. Tästä narusta se ripustetaan. Hyvä. Just noin. Haluatko mä avaan sulle sen? Sait sen. Sä voit laittaa eri kohtiin. Sä laittu tuonne. Äiti voi nostaa sut. Hyvä. Se meni tuonne. Me voidaan vaihtaa sun tuolia vähän tänne päin. Sit sä voit laittaa tänne oksille myös. Sitten mun tää on valmis. Okei. Okay. Noin. Toi on valmis. Tähän tässä on hyvä sopiva kolo. Mä täytyy katsoa, että se on suorassa noin. Oi, tää niin ihan. Nää mun pitää erottaa toisistaan. Tämä on ihana panna. Niin on. Tässä on sulle seuraava. Kato, se on melkein samanlainen kuin sun mekko. Ja se pysyy, vaikka se on aika painoa. No, niissä on semmoset rautalangat. Noin. Sitten se voi laittaa niillä. Näitä voi laittaa myös ihan vaan niin kuin näin, että ne istuu tuossa oksalla. Kuuntele. Kato, tää on
Sait fiksusti. Mä otin vaan sen päälle ja uskoin, että se menisi noin päin. No niin. Sitten seuraavat. Oi, se on ihana. Viis mä tän laitan tänne. Tää iso omena, mä luulen, tää painaa sen verran paljon, että tää pitää laittaa johonkin vähän paksumpaan oksaan. Tää on vähän paksumpi oksa. Tää on hieno kuusi. Niin on. Ja siirrän sulta tämän yhden painavan omenan. Se pysyy paremmin, jos se on vähän jossain yläoksalla. Sopiiko? Sopii. Kyllä. Kyllä kaikki kiinnittelee kuusta. Silloin kun mä olin pieni, niin meillä oli tämmösiä neulottuja tonttuja. Mä en tiedä, että... No mä näin, että se oli neulottu. Se oli ihana neulottu. Nää kellotkin on jotkut neulottuja.